ennen kuin tää video alkaa, niin mä ajattelin kertoa näistä mun uusista silmälaseista, jotka mä sain pari viikkoa sitten. Näitten merkki on tällainen Guess. Ja joo, mä oon nästikin, mut nyt video. Moikka! Ja täällä mä kuvaan 7 Second Challenge. Ja nyt täällä on pelkkää valkoista, joten kutsutaan tänne Miisa. Hei! Ja Miisa on siis mun serkku ja mulla on täällä alla koroke sen takia, koska muuten mä olisin näin lyhyt. Ja mennään videoon. Miisa, sulla on 7 sekuntia aikaa käydä hakemaan hammasharja. Mutta ei se haittaa. Siinä. Aikaa. Mä oon ihan sika hidas. Minku, sulla on 7 sekuntia aikaa hakea kuulokkeet. Ei! Tässä! Perkes! Piste mulle. Uhu! Miisa, sulla on 7 sekuntia aikaa käydä hakemaan selfie-tikku. Jaha! No nyt mä kyllä saan pisteen. Okei. 7 sekuntia aikaa hakea pleikan ohjain. No, okei, sä saat tuplapisteen, kerran sä toit mullekin. Mennään pelaa. Joo! Miisa, sulla on 7 sekuntia aikaa käydä hakemaan mun huulirasva. Mä menen tänne. En mä tiedä missä täällä on. Täällä! Uhu! 7 sekuntia aikaa hakea sakset. Missä ne on? Sulla on tasan 7 sekuntia aikaa käydä hakemaan vessapaperilla. Missä teillä on niitä? Juu! Kiitos, tarvitsinkin tätä. Nyt on siis finaali ja mun isoveli keksi niin kuin haasteen. Ja se on sellainen, että pitää käydä hakemaan alakerrasta karkki ja syödä se tässä. Mennään. Milloinkaan Minkku tulee? Hyvä! Jep! Ja nyt on siis Miisan vuoro. Milloinkohan se tulee? Jee! Ja voittaja on Miisa! Ja nyt minä olen rangaistus. Feilasin, joten mä otan tällaista kookossoija jutskaa. Ja jos jonkun mielestä on hyvä, niin mun mielestä ei. Joten tätä mä otan. Noniin. N-Y-P. Kiitos, että katsoitte videon. Muistatkaa tykätä, tilatkaa tuossa alhaalta mun kanava, jos ette vielä tilanneet. Ja minä näihin uusiin videoihin tulee olemaan paras kommentti ja minä itse valitsen sen, että
mikä on paras kommentti. Ja käykää kattoo somet tosta alhaalta ja moikka!